Terve taas kaikille Väl täällä, jälleen kerran ja tänään vähän Minecraftia. Tästä taitaa tulla vähän tämmönen... Tää oli alkuperäinen idea. Tästä tulisi yksi erillinen vastaus yhteen videoon, mikä todennäköisesti tämä ainakin osa on. Mutta sitten kaikki loput tästä tulevat todennäköisesti olemaan vähän isompaa projektia. Mutta... No. helvetti, katosin aiheesta. No, hitot siitä, jatketaan. Ehkä pitäisi rakentaa jotain. Ensimmäinen idea olisi metsäkylä. Mietin, että minkälainen kylä sen pitäisi olla, ottaen huomioon, että on... Yritän aina saada tän... Mitä mä rakennan, mä yritän saada sen... Mikä se sana on? Sillä, että se tuntuu osalta maisemaa, että se kuuluu siihen asiaan kuuluvat materiaalit ja niin edespäin. Tässä tapauksessa todennäköisesti kiveä ja puita. Ne on mitään muuta paljon kuin koivuja ja tammipuita. Onko tää tammi? Tää on tammi. Ja tässä sitten on tie, se menee tuonne. Tuolla sitten tulee olemaan toinen rakennus, se tulee sitten olemaan todennäköisesti erillinen. Toivottavasti timelapse riippuu vähän siitä, että onko minulla aikaa tehdä se miten yhdessä. Tästä yksi pala tietä vielä tuohon noin. Okei. Elikkä, mitäs me nyt alkaisin rakentamaan tätä kylää? Tää on kyllä kohtalaisen pien tila, mä yritän raivata sit jossain välissä vähän lisää tilaa. Todennäköisesti toisessa osassa. Tää on vaan yksi kohtalaisen nopeasti suunnitelma rakentaminen. Mä ois pitänyt ehkä suunnitella tää valmiiksi, mutta keskitytään siihen johonkin muuhun. Mutta ei jotenkuten tietää, että minkälainen tästä voisi tulla. Elikkä... Se on vähän niin ja näin, että miten se hyvin... Tämä on vähän ärsyttävä tämä uusi puiden asettamisjärjestelmä, koska se ei millään tavalla tee minkäänlaista telegrafiaa siitä, että mihin kohtaan tää puu oikein menis. Tai miten päin se oikein menis tähän. Sittenkin se sama juttu kuin Tekketissä on ne leikatut palat, mitä saa puista, niin jos tekis se sama jutun tän kanssa, niin se auttaisi asiaa. On helvetisti. Tää tulee olemaan tällainen vähän oudon näköinen rakennelma. Tämä tulee olemaan tällainen maamaja. Niin sanotusti. Mä oon kohtalaisen pieni, mä teen kyllä suuremman tästä. Ja sitten sen päälle, maamajan päälle yleensä pistetään... Maamaja nimensä mukaisesti päälle tulee maa-ainesta. Tässä tapauksessa muuta. Ja ruohoa, mikä hitto tää nyt onkaan taas. Mä kun sitä ei oo pienempinä paloina. Se ottaa vähän sisustamisessa paremmin. Tullaan mä kyllä laittaa siihen päälle. Yhden, mutta se näyttää vähän... Näyttääpi vähän mäntiltä. Mutta saa nyt luvan olla siinä. Ainakin vaan on yhdet soihdut kummallekin puolelle. Tulee todennäköisesti olemaan tällainen maalaiskylä. Jos minunkin rakentaisin portaa tää nyt tossa semmoista... Ärsyttävää! Tämä uusi järjestelmä tämän palikoiden asentamisen kanssa, niin tämä ottaa kyllä vähän päähän. On se sen verran puolivillaisesti suunniteltu. Mä en edes aloita rakettamaan sit tosta toisesta järjestelmästä, mikä on se todella ihastuttava tämä uusi inventaariojärjestelmä. Tämä on niin. Oi pojat,
Kaiken ei välttämättä tarvitse olla samanlaista konsolijonneilua kuin kaikissa muissa paikoissa. Nyt mä käyn nyt tehdä jotain sellaista, mikä on vähänkin järkevää. Vaikka jotkut tykkää tästä, on vähän simppeli, mutta sitten se on... Kestää vähän aikaa, että löydät kaikki tarpeellisen. Tain huomioon, että nämä on kaikki erillisissä tabeissa. Mutta sitten kun siihen tottuu, niin se todennäköisesti tekee tästä huomattavasti helpompaa. Mä olisin varmaan... Olisi varmaan helpompi, jos mä hakisin vaikka sen Too Many Itemsin. Niistä se ainakin tuntuisi vähän paremmalta, ainakin minulle. Okei. Okay. Elikkä tässä on pieni... No, tää on nyt pieni maamaja. Pistin puusäleet tohon. Se on tällainen... tunnelmaa siihen, ja tänne ei tule mitään muuta kuin yksi. Missä se on? Se on täällä. Punkkaja. Punkka tulisi, ja sitten kraftauspöytä johonkin. Ja sitten tuohon noin. Tää se noin. Tässä on vain yksi. Mikä takia ovi on punakivien kuoppeen? Travelmaan vähän. Ja sitten mä pääsin ylös siitä. No tehdään sitten näin. Tää näyttää vähän hoopolta. Laittaa se noin. Mä se kyllä hitto, säädetään sitten paremmin, saateli. Minecraftissa rakentaminen on tällaista pientä säätämistä. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Voisi laittaa tai. Sitten ei tää saa olla... Ei! Tää saa olla tuossa ja sitten... Tää kirstu. Tuohon noin. Sitten näyttää vähän siistimmältä. Noin. Okei. Siinä on ensimmäinen maamaja. Sitten todennäköisesti näitä tulee muutama, koska nyt aion tehdä tästä tällaisen vähän... Mikä se nyt oikein olikaan? Tällainen vähän... Sitä nyt skottilainen vai englantilaistyylinen vähän kyllä. Pitäisi ehkä tehdä vähän lisää tutkimusta sitten tästä rakennustyylistä, mutta mä nyt... Taitaa tehdä tässä semmosen jutun, että tästä sitten alkaa pieni timelapse-kohta, missä mistä rakennan muutaman lisää näistä, joten kommentari on jatkuu todennäköisesti sen jälkeen, mä vaan jätän tän audion pyörimään taustalle, että mä tiedän sitten, että missä kohtaa mä sitten jatkan. Koska muuten tästä tuli vähän liian sekavaa. Okei, elikkä. Kohta jatkuu.